Ja tässä esityksessä mulla käsitellään niin kuin tätä Amerikan siirtolaisuutta näin yleisesti, pikkusen sitten sitä, että millä lailla siirtolaisia voi tutkia, ja sitten katsotaan vähän niin kuin Kurkijoen näkökulmasta näitä Amerikan siirtolaisia. Mä en itse ole mikään varsinaisesti ekspertti siirtolaisten tutkimisessa, että mun suvuissa ei ollaan semmosia Amerikan siirtolaisia ole, että olisin heitä sitten yrittänyt tai joutunut ihan siellä Amerikan maalla jäljittämään. Tuossa mennään eteenpäin, niin minulla on muutamia esimerkkejä, niin niissä nyt on sitten mun sukulaisia, niin ne on vaan niin kuin esimerkin vuoksi. Eli nyt jos ajatellaan niin siirtolaisten tutkimista, siirtolaisuuden tutkimista, niin Suomessa on tämä siirtolaisuusinstituutti, pääpaikka Turussa, ja siellä työskentelevä Jouni Korkeasaari on tuottanut paljon materiaalia siirtolaisten tutkimisesta, muun muassa tuommoisen 150-sivuisen oppaan Sukututkija siirtolaisten jäljillä, jonka saa ihan tuolta netistä kaivettua esiin ja tulostettua itsellensä, jos haluaa aina. Huomasin, kun nyt sitä katoin, että se on tässä 21 päivitetty. Eli itse asiassa voi sanoa, että se on hyvinkin tuore, ja se on minun mielestä semmoinen, että jos oikeasti sitten innostuu niin kuin esimerkiksi jotain sukulaistansa tai sukulaisiansa Amerikan maalle mennyttä tutkimaan, niin siitä saa kyllä sitten reippaasti apua. Eli heillä on sitten tuossa niin kuin korostettuna mulla toi online-tietokannat, eli sellaiset tietokannat, johon pääsee netin kautta kotoa käsiksi. Sitten heillä on sitten muita lisätietokantoja, joihin jos menee käymään siellä siirtolaisinstituutissa, niin pääsee sieltä käsin. Eli heillä on esimerkiksi matkustajaluettelo Amerikkaan matkan, niin Suomesta lähteneet yli 300 tietuetta. Sitten näille matkoille tarvittiin passi. Heillä on passiluettelo, tietokanta, lähes 300 000 tietuetta. Erilaisia lehti- ja kirjallisuusviitteitä, jotka koskee siirtolaisia. Sitten on Australian suomalaisista erikseen, Uuden-Seelannin suomalaisista. Ja sitten näistä Venäjän suomalaisista vainouhreista, että niistä tulee ehkä pikkusen myöhemminkin puhetta vielä, kansalaistamiset Suomessa ja niin edelleen. Että tuo siirtolaisinstituutin siirtolaisrekisteri on semmoinen oleellinen tietolähde, kun siirtolaisia tutkitaan. Mutta niin kuin myöhemmin tulee esille, niin ihan nämä tavanomaiset sukututkimuksen perustietolähteet, kirkonkirjat, siellä erityisesti rippikirjat ja sitten henkikirjat, niin niistä saa hyvin paljon tietoa myöskin tästä asiasta. Tässä on sitten tällainen käppyrä, mistä, jos ajatellaan niin kuin USA-näkökulmasta siirtolaisuutta, maahantuloa, niin mistä sinne on muutettu kautta aikojen. Ja tämä tarina alkaa täältä 1600-luvulta. On
on noin volyymiä, jos ajattelee, niin varsin pieni. Ja olemaan nyt ihan väärin, olen pikkasen värisokea. Niin tämä pikkunen vipaus tuolla on tätä väriä, eli Afrikka, ja se tarkoittaa näitä orjiksi Afrikasta Amerikan mantereelle vietyjä tavallaan afroamerikkalaisten esivanhempia. Ja sitten pikkuhiljaa niin tullaan tänne niin kuin villilännen aikoihin 1800-luvulle. Ja tuossa tulee ensimmäinen kultaryntäys 1840-luvulla, palataan niihin. Ja sitten toinen kultaryntäys tuolla 1890-luvulla. Siis ne kultaryntäykset houkuttelivat optimisteja ympäri maailman sinne. Mutta se todellinen huippu oli tuolla sitten niin myöskin Suomesta lähdössä siinä vuosisadan taitteen ympärillä. Ja niin kuin näette, niin se on ihan tasasta sinistä. Eurooppalaisiahan sinne Amerikkaan sitten uudisasukkaiksi muutti enimmäkseen tuolta Länsi-Euroopasta, Englannista, Ranskasta ja muualta Keski-Euroopasta, mutta myös sitten Pohjoismailta, kun maista tosi volyymi ei voinut olla mitenkään tietenkään niin iso kuin noista maista, joissa oli enemmän väkeä. Tuli ensimmäinen maailmansota. Joka tyrehdytti Amerikkaan muuttamisen. Se laski tasaisesti. Täällä on sitten tämmöinen varsinainen aallonpohja. Se on Amerikan tai koko maailman lamakausi, suuri lamakausi 1930-luvulla. Ei kannattanut lähteä Amerikkaan. Tiedettiin. Sitten tuli toinen maailmansota. Ja sitten 50-luvusta lähtien on alkanut sitten uusi Amerikkaan muutto ja sitten onkin jo paljon kirjavampaa. Siellä on sitten Kanadasta on siirrytty USAn puolelle Meksikosta. On jo aika paljon. Nythän siellä yritetään kovasti padota tätä Meksikosta muuttamista. Karibian meren saarilta tummaihoista väestöä, Etelä-Amerikasta oranssia tuossa, keltainen Aasiasta, kiinalaisia, korealaisia, japanilaisia ja sitten taas myös Afrikasta. Viime aikoina eli Amerikka on, niin kuin kaikki hyvin tietää, siirtolaisten asuttama. Intiaanit siellä alun perin asustivat ja me valkoihoiset tehtiin heille hyvin tuhmasti siellä. Nyt tehdään hyppäys sukututkimukseen, mutta vähän niin kuin, ei tähän mitä jatkossa käsitellään, vaan tähän DNA-sukututkimukseen, eli jossa meidän DNAstamme kyetään selvittämään monenlaisia asioita. Nämä on mun omia tutkimustuloksia, niin niitä näyttöjä, mitä niistä syntyy. Tämä on
isälinjan testi, jossa on tutkittu, että mihin Aatamin poikahaaraan minä kuulun ja keitä muita kuuluu siihen sillä lailla, että niin kuin mielekkäänä ajanjaksona minulla ja näillä mun osumilla on yhteinen esi-isä jossakin. Ja minä olen jonkun poikahaaran päässä yhteisestä esi-isästä ja nuo kaikki nuppineuvat on jonkun toisen poikahaaran päässä. Niin tämä on lukee, että tämä on 12 markkerin eli semmoinen karkein testi. Eli aivan varmasti noiden nuppineuvojen kanssa mulla on yhteinen esi-isä jossain esihistoriassa. Mutta hän voi olla hyvin, hyvin kaukana. Meillä on meidän Y-kromosomissa, joka on tehnyt minusta ja heistä miehen, niissä on niin paljon yhtenevyyttä, että meillä täytyy olla yhteinen esi-isä, mutta hän saattaa olla vielä hyvin kaukana. Tässä näette, että mulla on serkkupoikia Amerikan maalla. Mutta he eivät tosiaan ole näitä edellisen vuosisadan vaihteessa Suomesta urkioita esimerkiksi Amerikkaan muuttaneita. Vaan nyt, kun Amerikka on ihan siirtolaisten asuttama, niin amerikkalaiset ovat hyvin kiinnostuneita siitä, että mistähän me ollaan vielä alun perin tänne tullut. Kyllä he tietää, että Euroopasta, mutta ovat kiinnostuneita tarkemmin ja tekevät nyt sitten näitä DNA-testejä. Mulla on, sieltä on nyt sitten tommonen määrä löytynyt sellaisia miehiä, joilla on mun kanssa yhteinen esi-isä. Ja se yhteinen esi-isä on ilmiselvämmin lähtenyt silloin, kun katsottiin ihan sitä äskeistä alkua. Amerikkaa alettiin asuttaa, niin täältä Länsi-Euroopasta. Minä nimittäin kuulun tähän niin kutsuttuun I-haploryhmään, joka on tullut Suomeen täältä Länsi-Euroopan ja Tanskan salmen ja Ruotsin kautta. Niin joskus sitten näiden yhteisten esi-isien poikia on lähtenyt tonne Amerikan maalle, mutta niin kuin huomaatte, niin aika lailla enemmän olevat lähteneet pohjoiseen. Tuolla on niin paljon, että ihan päällekkäin. No mutta sitten vaaditaankin siitä, että täytyykin olla selvästi enemmän yhteinen siinä Y-kromosomissa. Mikä tarkoittaa, että se yhteinen esi-isä onkin jo lähempänä menneisyydessä. Nyt on kaikki hylätty, pudonnut pois liian kaukaisina. Ja Amerikan serkut ja Englannin serkut, Ranskan serkut. Ja nyt ollaan jo ihan Suomessa. Joku on joskus sanonut, että kato, hännät on jäänyt vielä Ruotsiin, kun on oltu Suomeen muuttamassa, mutta nämä eivät ole mitään häntiä. Jos nyt tarkemmin katsoa, missä päin ne on. Ne on Ruotsin ja Norjan niin kutsutuissa suomalaismetsissä, jonne suomalaiset muutti Savosta ja Keski-Suomesta muutettiin paljon 1500-luvulla Ruotsiin. Asutettiin siellä sanotaan, että Finnskogar, suomalaismetsät. Ja nyt nämä ruotsalaiset miehet siellä tietää, että Finjäveleitä tässä ollaan, mutta mistä niin kuin tarkemmin mahdettu Suomesta tulla aikoinaan, niin tekevät näitä DNA-testejä. Nuo nuppineulat tuolla niin tarkoittaa sitä, että sinne on mennyt aikoinaan semmoisia miehiä, joilla on yhteinen esi-isä mun kanssa. Mutta sitten jos katsotaan tätä Suomen puolta, mä olen siis sitä I-haploryhmää, joka on tullut Suomeen lännen suunnasta. Ja nuo nuppineuvojen värit kertoo siitä, että keiden kanssa siihen esi-isään on pidempi aikamatka ja punaisiin on lyhyempi. Niin on rantauduttu tänne
itse asiassa Kokemäenjoen suistoon ja sitten on joskus siirrytty tuonne Pohjanmaalle. Eli mulla on noin pohjalainen. Ja sitten ehkä 1300-luvulla mun vuosi-isä on siirtynyt Itä-Suomeen. Sitten ne löytyy Jääskestä 1500-luvulla ja sitten ne on 1600-luvun lopulla siirtynyt Liitolaan ja Kurkioon. Eli tuossa näkee niin kuin tämän liikkeen, mun esivanhempien liikkeen Länsi-Suomesta Itä-Suomeen noista nuppineulojen väreistä. Keltainen on varhaisempaa aikaa ja punainen. Jos ei tässä olisi näin paljon näitä nuppineuloja kasassa, niin oma nuppineulo on aina valkoinen, niin tuolla se olisi Kurkioilla, mutta ei se näy. Eli mä tällä vaan tavallaan sekä halusin tuoda tämän tyyppistä sukututkimusta esille. Ja toisaalta tämä kertoi siitä, että meillä, minulla tietenkin, eurooppalaisilla miehillä täällä, niin meillä on hyvin vanhoja, siis kaukaa menneisyydestä juontavia juuria ja yhteisiä sukulaisia tuolla Amerikassa, jotka ovat niitä ensimmäisiä siirtolaisia. Sitten katsotaan vähän näitä vaiheita Suomesta Pohjois-Amerikkaan. Ensimmäiset suomalaiset lähti ruotsalaisten mukana sieltä Ruotsin suomalaismetsistä. Niin kutsuttuun uuteen Ruotsiin, joka oli Delavössä 1600-luvulla. Kaikkiaan suomalaisia ehkä 500-600. Sitten 1800-luvun taitteessa, siis 1700-1800-luvun taitteessa, niin asutettiin Alaskaa ja muutamia satoja suomalaisia on silloin asettunut Alaskaan. Sitten oli tämmöistä merimiessiirtolaisuutta 1800-luvun puolivälissä, joka liittyy sitten just kun tultiin puoliväliin, niin liittyy tuohon ensimmäiseen kultakuumeeseen, niin se merimiessiirtolaisuus tarkoittaa sitä, että merimiehet kun kävivät satamissa, niin hyppäsivät maihin ja karkasivat, että nostatkaa enää laivaa. Niin sillä keinoin sitten suomalaisiakin merimiehiä jäi sitten esim. Amerikkaan osa tosiaan tuossa kultakuumeessa olivat. Mutta sitten tämmöinen varsinainen suuri Amerikan siirtolaisuus Suomessa, niin se alkoi 1860-luvulla ja jatkui sitten tuonne 1930-luvuun asti, jolloin lama sen tavallaan taipui. Semmoinen oikein massasiirtolaisuus 1884 alkoi, noin 500-600 henkeä vuodessa tuohon aikaan lähti. Ja mehän kaikki tiedetään, että erityisesti Pohjanmaa on sellainen, josta lähdettiin 1893. Etelä-Pohjanmaalta lähti jo 4000 henkeä. Ja huippuvuodet sitten tuommoinen 15 vuotta vuosisadan taitteesta maailmansodan alkuun. Ja Vaasan Pohjanmaan huippuvuosi oli 1902, yli 7000 passia. Passia myönnettiin lääninhallituksesta Amerikkaan lähtöä varten. Yhteensä tilastojen mukaan Suomesta on lähtenyt Amerikkaan 400 000 asukasta. Se on hyvin paljon. Mutta se on nimenomaan lähtiöitä. Todellisuudessa, koska siellä on niin useaan kertaan lähteneitä, kun välillä käytiin näyttämässä, että kyllä taaloja on, niin
siellä saatetaan sama lähteä laskea useampaan kertaan, eli on arvioitu, että 350 000, 370 000 olisi se netto. Ja kun sieltä myös palattiin, moni palasi lopullisesti, kun oltiin lähdetty nimenomaan niitä taloudella sieltä hakemaan, ja kun oltiin saatu kasaan, niin tultiin takaisin. Kaikki eivät suinkaan lähteneet. Kaikkien matka ei onnistunut palakuunkaan ja toisten onnistuu erinomaisesti. Ja katsotaan sitä tuossa vielä tarkemmin. Mulla tulee tässä seuraavaksi näitä kultajuttuja. Ensimmäinen Kalifornian kultaryntäys 1848-55, kesti muutaman vuoden. Ja Ovu Underrättelser kirjoitti 1848, että viimeisimmät tiedot Kaliforniasta ovat herättäneet suurta huomiota, elleivät ole liioittelua, on lopultakin löytynyt oikea kultamaa El Dorado. Jopa naiset ja lapset ovat jättäneet kotinsa poimiakseen vuoteen. Kaikki muu on pysähtynyt. Sotilaat, merimiehet, käsityöläiset, virkamiehet, niin jopa itse kuvernööri kaivavat hiekkaa. Ja silloin oli just tätä merimiessiirtolaisuutta muun muassa Suomesta. Ja jossain on sanottu, siis tätä asiaa käsittelevissä teksteissä olen nähnyt, että useita satoja. Pikkasen toi kysymysmerkki on mun kysymysmerkki. Ja silloin sitten niin tämmöiset Wilsonit, Gustav Wilson, joka oikeasti oli alun perin Hemmilä, ja Jakob Wilson, joka alun perin oli oikeasti Poikajoki tuolta Pohjois-Pohjanmaalta molemmat, niin he olivat niin kuin tunnetuimmat tässä ensimmäisessä Kalifornian kultaryntäyksessä mukana olleita. Eivät heistä tullut miljonäärejä, mutta kuitenkin menestyivät siinä hommassa. Ja heidät niin kuin tunnettiin ja tiedettiin. No sitten tuo loppu, tuo 1855, muualtakin kuin just tuolta El Doradosta alkoi tulla sieltä rupesi vähän niin kuin ehtymään se kullan löytyminen. Ja vähän muualtakin rupesi ympäristöstä löytymään, niin se vähän niin kuin tasaantui ja laantui, mutta sitten uudestaan 1897-1999 tuli tämä Klondike, on varmaan tunnette korvissanne tuttu sana, kultaan liittyvä Klondiken kultaryntäys. Ja tämä Klondike, niin sehän oli Alaskassa, täällä Yukonien niemimaalla. Tässä on kuva, eli sinne tosiaan, siis sinne meni 100 000 ihmistä sitä kultaa etsimään, mutta helppoa se ei niin kuin todellakaan ole ollut, että piti se kullankiilto silmissä mennä. Ja nyt sitten on hyvin tunnetut kaksi suomalaista veljekset, näitä onnistujia. Siis on sanottu, että ainakin 90% näistä jotka sinne hyökkäs, kiipesivät, kapusivat, 90% ei löytänyt hippustakaan. 10% löysi ja sitten paljon vähemmän rikastui niin miljoonaa. Ja nämä turkulaiset veljekset, Carl Fredrik ja Anton Fabian Johansson, he sinne sitten lähtivät. Muutaman kuvan olen poiminut sitten se on tuolla viisiin sinne sitten jouduttiin katuamaan. Tässä toi kuvaa muistaakseni, kun jonotettiin niitä, että sai rekisteröityä sen kaivauksensa. Tässä saattaa joku hippu olla Vaskoolissa. Sitten noin 2 kuvaa tuossa. Tuo ylempi kuva, niin se on tommonen talo, taikka sanoisiko kortteli Espanreunalta, Pohjois-Espanjaa.
niin pojat kun tuli takaisin, niin ne ensin osti tuon korttelin Helsingistä. Sitten ne lahjoitti Turun yliopistolle, turkulaisia kun olivat, niin 15 miljoonaa, että saatiin kirjasto pystyyn. Ja sitten kun niillä ei ollut perillisiä eikä oikein ennen tiennyt, mitä rahoilla tekisi, niin sitten ne lahjoitti 250 miljoonaa Turun yliopistoon. Tätä oli jo niin tavallaan sanoa, että on pikkuisen löytynyt. Mutta todella siis niin, siellä on paljon useammat epäonnistuivat surkeasti kuin sitten hyvin pärjäsivät. Ja tässä nyt sitten, jos ajatellaan niin Suomesta käsin tätä kaupasiirtolaisuutta, niin tässä ei niin ne 1800-luvun alkupuolen siirtolaisuudet juuri niin kuin nosta päätään. Mutta sitten tuossa on jonkun verran sitä, mutta sitten 1890-luvulla niin on jo jonkunmoinen piikki. Ja sitten ihan siinä 1890-luvun lopulla niin alkoi voimakas siirtolaisuus. Lähdettiin ihan oikein niin joukolla, joka päättyi sitten 1914 alkoi ensimmäinen maailmansota. Niin tuossa välillä on se suurin piikki. Ja sitten kun oli maailmansota loppu, Suomen sisällissota, kansalaissota, kapina, mikä se sitten onkaan, se oli loppu, niin tuli 20-luvulla uusi tommoinen pikku piikki ja sitten siihen 30-luvun lamaan, maailmanlaajuiseen lamaan se päättyi, että tommoset pulssit on niin kuin tässä Suomen siirtolaisuudessa ollut 1860 99, eli tähän asti 81 000 lähtijää, 1923 250 000 lähtijää, 24, 29, 28 000 lähtijää ja sitten 30-luvulla enää 5500, 40-45 eli sotien aikana tietysti varsin vähän. Miten sitten matkustettiin 1880-luvulle asti, niin etupäässä Ruotsin satamien kautta Göteborg oli semmoinen, eli Suomesta Tukholmaan, ja sitten junalla Göteborgiin ja sieltä eteenpäin. Ja Göteborgin poliisikammarissa on luettelo suomalaissiirtolaisista, siinä on 60 000 nimeä. Siihen ei pääse netissä. Se on siirtolaisinstituutilla, mutta sitä pääsee tutkimaan vain siellä instituutissa. Sitten ihan 1880-luvun lopulla tuli saksalaisia laivayhtiöitä bisnekseen mukaan. Veivät Hangosta Tukholmaan ja myöhemmin sitten suoraan Englantiin Halliin. Sitten 1891 Suomen höyrylaiva osakeyhtiö aloitti suoran laivalinjan Hangosta Hulliin. Ja tämä SHK, Suomen höyrylaiva, niin se sai lähes sitten monopoliaseman koko tässä liikenteessä. Ja sitten kun Hollehan on Englannin itärannikolla Pohjanmeren rannalla, niin sieltä sitten junalla Brittein saakon poikki Liverpooliin, josta sitten Amerikan laivat lähti.
Ja 1892 alkaen oli pidettävä matkustajaluettelo ja siihen perustuu sitten se, että se lähes 400 000 nimeä löytyy sieltä matkustajaluettelosta. Hangosta tuli semmoinen varsinainen siirtolaissatama siellä, ainakin jossain Vaasassa, ja niin oli sitten ihan näille lähtöä odottaville tarkoitettuja hotelleja. Tarvittiin papintodistus kotipitäjän papilta ja esteettömyystodistus nimismieheltä, että pääsi lähtemään. Ja tähän perustuu se, että näistä ihan meidän tavanomaisista sukututkimuslähteistä, kirkonkirjoista, niin saa paljon siinä ohi mennen selville näistä lähtiöistä. Siellä on niin usein merkintä, että todistus Amerikkaan lähtöä varten, ja sitten siellä saattaa olla myöskin merkintä, että palautetaan, eli kaikki ole lähteneetkään. No, lipun hinta sitten, tuossa nyt sanotaan vähän hankalia niin kuin muutella sitten niin kuin, mitä se nyt vastaa, mutta sanotaan 1912 Suomessa työmiehen päiväpalkka oli 3 markkaa, vuosiansio keskimäärin 1000 markkaa, eli se piletti maksoi 2 tai 3 kuukauden palkan verran. Ja me kaikki tiedetään Titanic, 1912, niin sillä tuo matka Suomesta, se riippuu sitten se, että paljonko se huomattavasti riippuu siitä, missä luokassa matkustettiin, niin tuossa olen muuttanut sen, käyttänyt niitä rahanarvon kertoimia. Joskus kun olen tämmöisen kalvon tehnyt, niin euroiksi 900–2 000 euroa se piletti Titanicille. Ja miten sitten lähtijät rahoitti tämän piletin, niin on tutkittu, todettu, että 1/3 yksityisellä tai pankkilainalla, eli lainattiin joltakin tutulta tai sukulaiselta tai sitten pankista, 1/3 omilla säästöillä, talon myynnillä, perintörahoilla, vanhemmilta saaduilla rahoilla, ja sitten 1/3 Amerikasta lähetetyllä prepaid-lipulla. Eli hyvin paljon tässä toimi sillä viisiin tämä asia, että kun joku sinne oli lähtenyt perheestä, suvusta tai kylästä, niin jos sillä siellä hyvin meni, niin se ilmoitteli kotiin, että tänne kannattaa tulla. Ja kun siellä oli saanut sitä rahaa kertymään, niin siellä ostettiin piletti valmiiksi. Maksat sitten, kun pääset tänne. Lääkärin tarkastus lähtösatamassa ensiksi. Todettu, että 4% raapattiin. Siis jonkun esimerkiksi tarttuvan sairauden vuoksi ei voitu ottaa laivaan tai jonkun sellaisen sairauden liian. Todettiin, että ei kestä tätä 2 viikkoa kestävää matkaa. Ja sitten perillä tulosatamassa uusi. Ja sitten siinä on sanottu, että 2% raapattiin. Jonkeli kun siellä raapataan, kun penninkään rahaa aika maihin pääsee. Näin. Mutta tässä on sitten Pohjoismaista lähteneiden siirtolaisten matkareitit. Amerikkaan näkyy vähän himmeellä. Tässä oli tuolla Turku ja Hanko. Tuossa on näkyy noina lähtöpaikkana Suomessa Turusta Tukholmaan ja sieltä junalla Göteborgiin, josta sitten lähtee tosiaan Paksumolle ja sitten Hangosta suoraan sinne Kööpenhaminan kautta. Ja täällä tosiaan sitten tullaan tänne Englannista tänne Halliin, junalla Liverpooliin
josta sitten suurin osa valtamerilaivoista lähti. Mä itse lisäsin tuon Southamptonin, koska sitä ei ollut koko kuvassa, ja Titanic kumminkin lähti sieltä. Kyllä se varmaan lähti muutakin laivoja kuin Titanicki. No, tässä kuvassa on näitä suomalaisia siirtolaislaivoja, jolla siis tosiaan pisimmillään sinne Englantiin asti mentiin. Arcturus 1899 alkaen. Se on siitä tunnettu, että se toi jääkärit Vaasaan sitten 1918 tai myöhemmin. Tuli tuommoinen Polaris. Ja siitä on todettu, että sillä lähti 1912 Hangosta 52 suomalaista, joiden jatkoyhteys oli sitten Amerikkaan. Oli Titanic, sitten oli tuolla Titania vähän myöhemmin, ja sitten 1920-luvulla toi tuommoinen Oberon, SS Oberon, steamship. Ja siitä sitten on todettu, että se törmäsi Tanskan salmissa, kyllä se on ihan yhdellä kiestellä tietysti menisi, niin Arcturuksen kanssa, ja siinä törmäyksessä 22 matkustajaa menehtyi. Laivojen kapteenit saattoi olemaan veljeksiä. Sitten saattoi olla joku verran keskustelua kotona. Missäs onnettomuudessa on eniten suomalaisia menehtynyt? Tuo Titanic, se upposi, tiedetään 1912 törmättyä jäävuoreen siellä Pohjois-Atlantilla. Se oli Southamptonista matkalla New Yorkiin. Paatissa oli yhteensä yli 2000 henkeä, 1500 menehtyi. Suomalaisia laivalla oli 63 ja heistä hukkui 43. Tämä ei ollut tuhoisin suomalaisia kohdennut Amerikan siirtolaisuus, onnettomuus, vaan tämä Titanic on niin kuuluisa, että ei juurikaan puhuta enää muusta. Eli tämmöinen Empress of Ireland laiva, se upposi 1914, eli 2 vuotta Titanicin jälkeen. Se oli Kanadassa Lawrencejoella, joka oli siis 30 kilometriä leveä siitä kohtaa. Se oli matkalla Quebecistä Eurooppaan. Silloin 1477 henkeä, 1000 menehtyi. Suomalaisia oli 91 ja hukkui 70. Eli se oli tulossa niin kuin Amerikasta Englantiin. Tämä oli niin kuin tämmöinen tuhoisa. Ei ole tässä mitään, mutta tuli tässä samassa yhteydessä muistan esille, että oliko niin, että sitten suomalaisia oli mainareina, kaivostyömiehinä paljon sitten siellä Amerikassa, niin tämmöinen tuhoisin kaivosonnettomuus, niin 90 suomalaista menehtyi yhdessä onnettomuudessa. Todella kova isku sellainen. No, tässä on sitten Amerikan siirtolaisuuden lähtöalueita. Alueet Suomessa 1870, 1914 ja niin kuin nähdään, mitä tummempi sen vilkkaammin lähdettiin. Eli tosiaan Pohjanmaa on hyvin vilkasta aluetta. Ja sitten tuolla Koillismaalta lähdettiin myöskin. Toi on siis suhteellisesti siihen alueen väestöön nähden, kuinka suuri osa lähti. Eli toi Vaasan lääni täällä
täällä, niin kaikista lähtiöistä puolet on tuolla aikavälillä ollut Vaasan läänistä. Ja seuraavaksi sitten on tuolla Turun ja Porin lääni ja Oulun lääni, joka on täällä sitten on tuo Koillismaakin kuuluu ja tuommoista vähän niin kuin tunnempaa koko alue. Ja Viipurin lääni sitten, joka meitä tässä kiinnostaa, niin koska näen, että sitten jos tuon Vaasan lääni ja Oulun lääni jättää pois, niin suurin piirtein suhteellisesti lähdettiin yhtä lailla joka puolelta. Tässä ei oikein näy, mutta minä olen nähnyt, kun mä saan katsoa tätä vähän muutenkin, niin täällä Viipurin läänissä niin Säkkijärvi näyttää syystä tai toisesta olevan tämmöinen vilkkaampi, ja sitten myöskin Kurkijoki, Jaakkima, Hiitola erottaa tuosta muusta Viipurin läänistä vähän vilkkaampana lähtöalueena. No sitten suomalaisperäinen asutus Pohjois-Amerikassa 1920-luvulla, eli punaiset täplät on sitten tätä suomalaisasutusta, ja huomataan, että se keskittyy tuonne suurten järvien Pohjois-Yhdysvaltoihin suurten järvien ympäristöön. Siellä on tuo Minnesota on erityisesti niin kuin semmoinen suomalaisistaan tuttu tai tunnettu. Ja sitten tuolla lännessä Tyynenmeren rannikolla toi Washingtonin osavaltio, ei siis pääkaupunki Washington toisella laidalla, vaan tuolla. Ja on tuolla pohjoisessa, se on sillä lailla aika ymmärrettävää, että niitä metsiä, suurin osa suomalaisista näistä oli metsureita. Eihän niitä metsiä ollut siellä, missä Buffalo Bill ratsasi preerialla. Eli sen takia tuolla pohjoisessa ollaan, ja siellä ne oli ne kaivoksetkin sitten, Amerikan kaivokset. Ja sitten Kanada on tietysti toinen niin siinäkin ollaan tuolla suurten järvien alueella hyvin selkeästi. Eli tuollainen suomalaiset sinne sitten sijoittu. Ja kun sinne sitten tultiin siltä osin, kun New York oli tulosatama, niin tuo Ellis Island, se oli niin kuin siirtolaisten vastaanottokeskus 1890-luvulta alkaen ja tuonne 1950-luvulle asti. Kaikki paatit tuli sinne ja täällä on tuossa ihan täältä päin katsoo, niin Vapaudenpatsas on tässä rannalla, niin siitä se näkyy toi Ellis Island, näytti tommoselta silloin aikoinaan. Tällä hetkellä niin on tommonen. Siellä sitten pidettiin kirjaa tulijoista, siellä hyväksyttiin tai hylättiin, siellä oli ne lääkärin tarkastukset ja niin edelleen. No, noihin aikoihin oli sitten lehtimainontaa sekä Suomessa että USAssa. Tuolla mainostetaan Amerikkaa ja muihin maailmanosiin. Tässä menee valkoisen tähtilinjan paatit, nopea ja mukava kulku Amerikkaan kuninkaallisilla postihöyrylaivoilla. Vaasassa kulttiin välittää matkoja. Bremen-linja kuljettaa suomalainen siirtolaisyhtiö Vaasasta New Yorkiin.
Tässä on, että lähettäkää säästörahanne talletettavaksi Suomen pankkeihin, eli mainostetaan New Yorkissa ja niin edelleen. Eli se oli todella merkittävää niin kuin bisnestäkin silloin. No kaikki, niin kuin tuossa todettiin, niin kaikki ei suinkaan jäänyt sinne Amerikkaan. Suuri osa lähti, tarkoituksena oli vain tienata ne talorahat. Ja siis palaajia ei ole samalla lailla tilastoitu kuin lähtiöitä, mutta arviot nyt sitten on asiaa. Tutkijoiden arviot on, että 20–35% lähtiöiden määrästä olisi sitten palannut. Ja voimakkaan siirtolaisuuden alueella palanneiden määrä suhteellisesti suurempi. Eli jos sieltä 50% lähtiöistä oli Vaasan läänistä Pohjanmaalta, niin suhteellisesti myöskin näitä pohjanmaalaisia eniten palasi. Sitten on tutkittu, että mies palasi useammin kuin nainen. Lähtiöistä 2/3 oli miehiä ja 1/3 naisia. Mutta suhteellisesti miehet palasi useammin kuin naiset. No, miehet ehkä oli, jos ajatellaan sitä, että sinne lähdettiin niitä talorahoja tienaamaan. Ehkä ne miehet sinne useammin lähti talorahoja tienaamaan, jos ne oli saatu, niin tultiin takaisin. Naiset lähti paremmille piian palkoille. Ja varakas palasi useammin kuin köyhä, vanha palasi useammin kuin nuori. Ja vähemmän aikaa Amerikassa ollut palasi useammin kuin pitkään. Hyvin ymmärrettäviä faktoja. Nämä Mari Niemi on tutkinut paljonkin vissiin tätä asiaa. Mä luulen, että tuo Nälkävapaudenkaipuun väitöskirja nimi. Niin 1918 taikka niillä asetettiin tämmöinen siirtolaiskomitea, jolta 1924 tuli joku mietintökin, mutta se jäi tavallaan niin kuin tarpeettomaksi, kun se tyrehtyi siihen lamaan sitten koko siirtolaisuus pitkiksi aikaa. 45% siirtolaisista huolehti tyydyttävästi kotiin jääneistä perheistä. 40% jätti oman onnensa nojaan. Ja 15% varmaan sitten nojalla sitten välillä. Enemmistö toi Suomeen enemmän rahaa kuin vei Suomesta. Joo. Eli noin, jos ajatellaan rahaliikennettä, niin Suomi kumminkin voitti, että menetettiin lähtevää rahaa, mutta enemmän sitä sitten tuli. Nämä on todella onnellisia ja onnettomia tarinoita. Onnettomiin tarinoihin viittaa esimerkiksi tämmöinen, kun jossain luki, että siellä oli tämmöisiä kylttejä. Pääsy kielletty koirilta, intiaaneilta ja finneiltä. No, se on minun ikäistä porukkaa, varmaan moni muistaa lauantai-toivotuista tämän Brita Koivusen Mua lemmitkö vielä voi kustaa. Onko rakkautesi ruostumaton? Minä kotona jaksan sulla odottaa minun tunteeni entistä. Miksi et kirjoita mulle koskaan? Miksi et sinulta kirjoittaa? Sinä matkustit Amerikkaan, piti perässä sinun matkustaa. Oli 1960. Tämä oli alun perin ruotsalainen kappale, joka heti sitten Suomessa. Niin tämä viittaa nyt tosiaan siihen, että
semmoistakin varmasti paljon kävi, että sinne lähdettiin ja luvattiin tulla ja lähettää rahaa ja tulla rahojen kanssa hakemaan ja niin edelleen, mutta ikinä ei kuulunut mitään. Ja se saattoi johtaa sitten tämmöiseen, niin esimerkiksi näitä on aika paljon erilaisista syistä lehdissä. Eli jos ei mieheni Oskar Salonen Merikarvian Kyörtilänkylästä, joka oleskelee Amerikassa Michiganin valtiossa, tulee kotiinsa pitämään perheestään huolta vuoden ja yön sisällä, niin olen hänestä vapaa, sanoo Selma Salo. Tällä viisiin, joo, hyvä. Tuli tähän nyt sitten heti omasta suvusta tällainen tarina. Mä tutkin meidän Jussi Enon, Kanadan Jussiksi. Hän on siis mun isoäitini veli. Niin, tutkin hänen kirjata, kun hän on Kanadasta lähettänyt kortteja. Mielikuvitus vähän lähtee laukalle, kun ensinnäkin tarina kertoo, että Johannes Terentiev ja Nikolai Klementiev lähtivät, kun heillä oli täällä Kuopiolla vähän kuumat paikat. Oli selvittämättömiä asioita ja pojat lähti sitten Kanadaan yhdessä. Ja tässä yhdessä kortissa Jussi kirjoittaa, että rahat loppu kummaltakin sekä Niksulta että häneltä jo heti kun oli päässeet sinne, mutta onneksi sitten joku avulias leskirouva otti heidät koteisiinsa. Ja niin mä ajattelin, että pojat ei niin ihan heti ensimmäisenä ehkä vielä oppineet, että no myöhemmin sitten Jussi kyllä kävi täällä kerran tai kaksi, on mun vähän epäselvää, kun olen 2 kertaan käynyt. Varmaan selvitti omat asiansa ja Niksu tuli takaisin ja jäi sitten Suomeen. Mutta vähän ehkä tämän sorttisia tarinoita tuolla taustalla. Joo. Tuossa tulee tässä vielä luulen. En ole kysynyt, mutta luulen, että olisin saanut luvan, jos olisin kysynyt hyvin. Monet teistä tuntee Nikkari Tapion. Täytti 90 justiin tässä äskettäin. Niin Tapion isoisällä oli semmoinen tapaus, että isoisä, hän oli itse asiassa Nikkarit tuli Jaattimasta, mutta isoisä tuli Alholle pitämään puutyökurssia. Ja Alholla yhden veikkolaisen tyttäristä sitten siinä näin. Mutta siinä kävi silleen, että nuorikko hyvin pienen poikalapsen kanssa lähti Amerikkaan ja tulee kohta sitten takaisin, ei tullut koskaan. Se on tämmöinen, kun puhutaan siitä, että miehet teki tälleen, niin vaarille kävi toisia päin. Joo, no sitten jos ajatellaan Hiski Salomanhan kaikki omista renkutuksistaan, syntyi Kangasniemellä ja muutti Amerikkaan siinä jo heti kun kynnelle kykeni ja siellä sitten loi tätä muusikon uraa. Lännen Lokari tunnetaan, minä vain tiskaan astioita ja niin edelleen. Lännen Lokarissaan, mikä on sävel ja sana Fiskin omasta, että tässä Lokari nyt lännen esikoista, olen kulkenut vaikka missä, olen käynyt Tiuttissa, Lousissa, Ratulaatissa, Miijanissa. Niin nämä heti tietysti aukeaa, että missä hitossa tässä on niin kuin
käyty. Tuo Finliskaa, tuo lokari ensinnäkin, niin se tulee tuosta metsurit ovat amerikaksi loggereita. Log on tukki. Logger, niin siitä tulee tuo lokari ja tuo piutti, niin se on kaupunkinimillä Butte tai Bat. Ja tuo ratulaati on Red Lodge. Ja ne on kaivoskaupunkeja Montanassa. Ja itse asiassa Hiski oli räätäli. Hän ei ollut sen enempää lokari kuin mainarikaan. Ja hän on kertonut tästä. Siis tämä jatkuu silleen, että hän luetellaan automaara vielä erilaisia paikkoja, missä on tullut käytyä. Niin hän oli kaverinsa kanssa jossakin kapakassa ja kolmas mies istumaan ja tämä hänen kaverinsa ja tämä kolmas mies alkoi niinku siinä vähän nokittelee tosiaan, että kumpi tässä niinku enemmän kiertänyt ja maailmaa nähnyt. Nämä paikat on niinku, ja tämä tarina on niinku siitä, kun ne väittelee keskenään, missä tässä on käynyt ja onko täällä käynyt. Iski kävi sitten, hän meni suomalaisen tyttösen kanssa siellä Amerikan maalla naimisiin. Heillä on aina välillä, kun maltti pysähtyy paikalleen, niin saattoi perustaa räätäliliikkeen, joskus oli useampiakin työntekijöitä ja niin edelleen. Tällainen yhtä biisiä vappuna muuten soitellaan. Iski on sanonut, että jos mä jokainen olen, niin en ainakaan sosiaalista, mutta siitä maksettiin hyvin. Hän teki sellaisen biisin. Sitten tulee tämmöisiä, kun mä niitä sanomalehtiä aika lailla tuijottelen vanhoja, niin tästä tulee muutamia nyt sellaisia tähän meidän teemaan ja Kurkijokeen liittyviä sanomalehdissä olleita juttuja. Mulla on vaikea näitä äkkiseltään lukea, jos ei ole tottunut, niin mä luen ääneen. Sanomalehti Viipurissa 1895 uutisoitiin keskeytynyt Amerikkaan meno. Erään torpparin vaimo Kurkijoelta lähti äskettäin kotoaan antamatta miehelle mitään tietoa aikeistaan. Hyläten sen ja lapsensa ja meni Räisälään, jossa erään toisen muijan kanssa tuumasivat muuttaantua pois Amerikkaan, paremmille tienoille ja paremmille miehille. Mainittu eukko Räisälässä oli laatinut matkaohjelman, kun miehensä menee pois kotoa työmaalle, niin lyödään sillä aikaa hevonen valjaisiin ja he sitten erään puulaakin miehen seuraamina, joka oli toista kuin oma Matti, lähtivät kaikki kolmen matkalle. Hevonen ja muut liikenevät tavarat matkarahoja varten myötäisiin. Tämä yritys kuitenkin keskeytyi tällä kertaa, sillä Kurkijoen mies haki vaimonsa ja sai sen lähtemään kotiin. Vaimolle lupasi sentään myöntää oikein sovinnollisen eron sekä huomautti sille vielä, että hänestä näin sitten saa oikein vapaasti rakastella ketä miehiä tahansa. Ja tämä päivälehti kertoo. No sitten on tässä vähän tämmöinen näköjään ja on osunut silmääni vähän surullisempi asia. Sanomalehti Karjala 1906 kuolinilmoitus. Syvällä surulla ilmoitan, että rakas poikani Karlo-Arttu Hartikka Kurkijoen pitäjän Otsalain kylästä kuoli Amerikan Idahossa 6. päivä toukokuuta 1906, 30 vuoden, 5 kuukauden, 18 päivän vanhana hämmästykseksi ja suruksi nuorelle puolisolle, äidille, veljelle ja ystäville. Maria Hartikka. Mutta tämä kiinnitti huomioon sen takia, että mä tavallaan tunnistin tämän Karlo-Arttu Hartikan. On niin kuin muussa sukututkimuksessani ollut.
esillä. En ollut, mulla huomasin, että mulla oli kyllä ihan oikein kuolinpäivä hänelle ja että Amerikassa ja tiesin, että hän on Amerikassa. Mutta se, miksi tämä on niin mulle tuttu ja tämä seuraava tarina on joillekin teistä tuttu, kun mä olen varmasti kertonut, että kun on käsitelty täällä näissä tapaamisissa teemaa, että mihin esivanhempamme kuolivat, mitä sairastivat ja niin edelleen. Nimittäin tämä Maria Hartikka, hän oli omasta kurri, niin hänestä yllättäen Kurkijoen historia osa 4, alakohta terveydenhoito kertoo näin. Karjalan rautatien rakennusvaiheen aikana oli lasaretti koulumestari Pekko Hartikan talossa. Talon emäntä seurasi tarkkaavaisesti rautatielääkärin toimia, muun muassa leikkauksia, kehittyen, näin kerrotaan, niin eteväksi, että itsekin kykeni suorittamaan joitakin helppoja leikkauksia, kertomaan mukaan struumaleikkauksia. Eli minkä kirurgin vaimo on minussa menettänytkään on selvästi geeneissä tämmöistä, että tuosta vaan struuman vaikka leikkaa. Kerran näin lääkärin tekevät. En usko tätä tarinaa, uskokoon ken haluaa. Varmaan hän on vain puhkonut paiseita ja niin edelleen, mutta luulen, että tässä on tosiaan niin Maria oli koulumestari Pekka Hartikan puoliso. Hän oli muistaakseni 7 lasta, joista 4 kuoli hyvin lapsena ja 3 Kaarlo, hänen veljensä ja sisarensa Helmi, kaikki lähtivät Amerikkaan, eli Maria jäi sitten yksinään elelemään. No toinen tämmöinen surullisempi, näitä tuli sitten aina, kun tuli tietoon. Mikkelin Sanomat uutisoi 1911, että Työkansan toimitushuoneessa Amerikassa ampui itsensä suomalainen sosialisti K. Laukkanen Kurkijoelta. Mies tuli kadulta toimistoon ja ampui sinne päästyään heti 2 panosta itseensä. Luulen tietäväni, kuka tämä K. Laukkanen oli, en ole siinä niin varma, että sanoisin. Hyvin paljon oli sitten näitä, siis ihan, ei tässä mitään ihmeellistä, näitä on ihan Suomessa, että ei tarvitse Amerikkaan liittää. Mutta sukunimeni, joka tähän asti on ollut Pösö, on tästä lähtien Pihlaja, jolla nimellä Amerikassa olen kutsuttu. Kurkijoki, toukokuu 1913, Pekka Johannanpoika, Pösö, Pihlaja. Eli hyvin paljonhan, siis suhteellisesti paljon enemmän nämä Amerikan kävijät muuttivat nimiään kuin suomalaiset, että Suomessakin toki tehtiin ja juuri tällä lailla lehdessä ilmoitettiin. Ja hyvin monet nimethän, suomalaiset nimet on sellaisia, että välttämättä ei ole helppoja amerikkalaisen lausua, jolloin se nimi muutetaan jollakin logiikalla toiseksi. Pösöllä ja Pihlajalla nyt ei ole mitään tekemistä keskenään. Tuo Pösö, kun siinä on 2 öitä, niin se voi olla vähän paha. No sitten täällä on tällainen, kun mä olen hakenut näitä siis silleen sellaisilla hakusanoilla, että Amerikka Kurki. Tämä on tullut siinä. Tuossa nyt ei sinänsä ole mitään, ei tuossa ole Amerikkaakaan. Ihan asiallinen uutinen eläinlääkinnän opettajaksi Kurkijoen ylempään maanviljelyskouluun on maanviljelyshallitus hyväksynyt Hiitolan kunnan eläinlääkärin
R. Montellin. Ja se, minkä takia tämä sitten on niin kuin jäänyt mun haaviin, B. kiinnittänyt huomiotani ja hieman hymyilyttänyt, niin on se, että voi ajatella, että mikä oli 1907 Suur-Savo-lehdessä uutinen. Samalla taas se ylempi juttu, ja mun hakuni löysi kahdesta eri uutisesta nämä sanat. Asioitsija taavetti Mutikaisen Savonrannalta luullaan erään naisen kerran menneen Amerikkaan. Tietysti, kyllä se tietysti savonrannalaisille voi olla, jos mun ihmetellä, että mihin se lähti. Uutinen, mutta tämä oli kova juttu siihen aikaan tuo Amerikkaan lähtö. No sitten Suomen tilastokeskus on tilastoinut aikoinaan näitä kohtuullisen tarkasti. Siirtolaisuus kunnittain. Tässä ei nyt näköjään jaksa oikein tuo tykki löytää noita vuosilukuja, mutta ei se haittaa mitään. Tuossa on siis siirtolaisuus kunnittain 1899-1918. Toi ylin Mustarimi, se on Kurkijoki ja sen alla on Hiitola. Tällä aikajaksolla vuosisadan alusta sisällissotaan, kansalaissotaan, Kurkijoelta on lähtenyt 466 henkilöä Suomen tilastokeskuksen mukaan. Ja siellä näitä tuossa 1906 on 62 ja 1907, 8, 9, 10. Siinä on aika isoja lukuja ja tuolla on korkein luku 1913. Kun sitten alkaa maailmansota, niin tyrehtyy lähtemiset. Hiitolasta lähdettiin syystä tai toisesta, oli suurin piirtein samankokoisia pitäjiä, lähdettiin hiukkasen harvemmin. Ja tähän olen sitten ottanut vertailuvuoksi tämä rivi tässä, niin se on J niin kuin Jaakkima. Se oli pikkasen Kurkijoella suurempi pitäjä. Sieltä lähdettiin näköjään paljon. Ja tuo P on sitten Parikkala, josta sitten taas lähdettiin selvästi Kurkijokea vähemmän. Ja tämä tosiaan kertoo lähteneiden määrän eikä vähennä niitä palanneita. Ja tässä on sitten sisällissodan jälkeen, ja sitten talvisotaan asti. Toi K on Kurkijoki, niin siinä on sitten 20-luvulla, ja minkä takia 25-26 on tuommoinen notkahdus, niin on tuommoisia lähtömääriä. Ja sitten tässä on 1930 ja siitä alkaa 30-luku. Täytyy häpeäkseni tunnustaa, että mä jonkun aikaa ihmettelin, että mikä. Suomessahan oli lama, miksei silloin lähdetty, niin mä tajusin, että olisi lama siellä Amerikalla. Ja Hiitolassa sitten taas ei ollut niin ihan niin paljon noita lähtiöitä. Kyllä niin tuossa äsken oli niin vuosisadan alusta tuohon asti, niin oli se 466 ja siihen sitten 178, niin onko se noin 600 kurkijokelaista lähtöä.
niin kuin vuosisadan vaihteesta sotiin. No, tässä on pikkasen sitten sukututkimuksellisesti vähän kertausta. Eli näissä meidän tavanomaisissa sukututkimuslähteissä on tietoa rippikirjoissa. Papilta piti hakea se yksi todistus ja pappi kirjoitti rippikirjaan merkinnän siitä, että olen tämmöisen todistuksen antanut. Sitten piti hakea nimismieheltä esteettömyystodistus, ettei ollut mitään rötöksiä sovittamatta. Ja sitten henkikirjoissa oli sitten, koska henkikirjoihin vuosittain merkittiin kylittäin, taloittain asukkaat, niin siellä oli sitten, jos talosta oli joku Amerikassa, niin hänestä piti laittaa merkintä, että Amerikassa. Ja sitten oli tämä siirtolaisuusinstituutin siirtolaisrekisteri, josta puhuttiin. Ja nyt itse asiassa Viipurin läänin Kurkijoen osalta, niin ehkä sitten on niin, että nuo passiluettelot on olemassa vain tuolta ajalta 1906-1909, 4 vuodelta vain. Se ei ole sillä viisiin niin kuin hyvä lähde. Siis yleensä sukututkimuksessa törmätään siihen, että Viipuri on hankala paikka sen takia, että tässä jouduttiin aikoinaan lähtemään niin lujaa. Sinne jäi hyvin paljon materiaalia. Niin ehkä tuo johtuu siitä. Ja sitten on ne siirtolaisrekisterissä ne laivayhtiöiden matkustajarekisterit, joista saa haettua nimeä. Sitten siellä viitetiedostossa on Amerikasta kuolinilmoituksia ja muistokirjoituksia lehdistä ja niin edelleen. Se on siis todella, tuo hyvä opas 2. viittaa siihen, josta puhuin, että ihan netistä löytyy 150 sivua hyvin rautalangasta lähdettyä ohjelmia. Ja USAssa on sitten erikseen Suomesta käsin pääsee tuohon Ellis Islandin hakutietokantaan, jossa ei voi sanoa, että on absoluuttisesti kaikki, mutta siellä on auton määrä suomalaisiakin Ellis Islandilla rantautunut. Ongelma on siinä esimerkiksi se, että kun hakee sukunimeltä, niin Ellis Islandin virkailija, kun koittanut katsoa, että mitään tuossa suomeksi niin lukee tai kuuluu jotain sanottavan nimeksi ja kirjoittanut sen perusteella, niin se ei välttämättä ole löydy sillä hakusanalla, millä haetaan. Ja tässä mulla on nyt sitten, olen ottanut esimerkin henkikirjasta, tämä on vuodelta 1916, Kurkijoki Titto. Henkikirjassa on ensiksi lueteltu Titon talot taloittain ja niiden ihmiset. Sitten lopussa on luettelo ei-talokkaista. Ja siellä on tämmöinen kohta sitten. Tämä ei ole mitään systeemiä ollut, että Amerikassa olevat pitäisi pistää sinne sitä peräjälkeen, mutta tämä todennäköisesti on kyllä henkikirjoittaja, joka on kerännyt ne oikein siihen. Eli Tylliäisen Antti, syntynyt vuonna 80 Amerikassa, Iida Schwartz, Sakeus Schwartz Amerikassa, Adam Kurri Amerikassa, Juho Kurri Amerikassa, Matti Kurri, Toivo Ojalainen Amerikassa. Niin 1916 henkikirjoittaja on todennut näin. No toi Tylliäisen Antti, näin Titon Tylliäisiin liittyy tämmöinen tarina, että Tylliäisen Matti, joka oli mun tätini kanssa naimisissa, niin hän oli jo aikoinaan tuohon mennessä niin palvellut 3 vuotta Venäjän sotaväessä. Ja seuraavaksi niin
Kylliäisen Aatami, niin pelättiin, että se joutuu myös kutsuntoihin. Niin toi Antti, niin Aatamin nimellä hankki asiakirjat ja lähti Amerikkaan, jolloin Aatami oli virallisesti Amerikassa, eikä voinut mennä sotaan. Ja no noi Schwarzin sisarukset Iida ja Sakeus, ja tosiaan molemmat itse asiassa kuolivat aika pian siellä Amerikassa. No sitten nämä Kurrin veljet tässä, Aatami, Juho ja Matti, tämä Matti Kurri on jääkärikapteeni. Kurkijoilta oli 5 miestä Saksassa jääkärikopissa. No, Matti oli yksi niistä. Ja se on tuossa kirjattu, että se on Amerikassa, mutta missään Amerikassa ollut, kun se oli Saksassa jääkärikopissa. Nämä oli Kurkijoen rovasti, Arokallio ja kanttori Siilas Paulin oli molemmat aktiivisia jääkärivärväreitä. Ja silleen, että tämä on niin kuin selvästi tämä tahallaan laitettu tuohon, että Matti on Amerikassa. Ja Adam siellä tosiaan jo olikin ja Juhokin jo. Ja Kurkijoen nimismies oli hyvin venäläismielinen ja ne haki poikien äidin. Nimismies oli lähettänyt Lopotista konstaapelin hakemaan, se kärryillä haettiin Mari Titosta. Ja siinä on kerrottu, että kun naapurit katsoivat, kun Hämeenhelma Fulmutesta vietiin sitten kuulusteltavaksi. Sitä oli nimismies pitänyt sitä viikon kuulusteltavana. Ja Mari oli sanonut, Matti on myöhemmin itse kurkijokelaisessa muistellut sitä asiaa, niin Matti oli sanonut nimismiehelle, että no minä on niin tyhmää poikaa, tehkää, joka äitille hän sanoi, että mihin hän milloinkin mennään. Ja sitten sit se oli sanonut, että no nimismiehän se pitäisi hääsen niitä nuppikirjoittelua tietää mistään. Kun sitä oli siis epäilty, että se on siellä Saksassa. Ja ei jäänyt sitten siitä Matti kiinni. Ojalaisen Toivo oli ihan Amerikassa tosiaan. Eli tässäkin voisi niinku kuvitella Titonkylässä, että tässä on niinku sellainen, jotkut oli mennyt ensiksi ja siellä kuulemma pärjää. Sitten voi lähteä kokkuja perään. Niin. No tässä on sitten, tässä on vielä, nyt tulee taas näitä sanomalehtiä. Siellä oli siis lukuisia, 10 suomenkielisiä sanomalehtiä ilmestyi Amerikassa. Vaikka jotkut aina sitten kuihtui pois ja tuli uusia. Siellä oli sitten tämmöisiä palstoja tietenkin, näitähän oli sotien jälkeen Suomessakin paljon, kun evakot etsi toisiaan. Niin tämmöisiä halutaan tietoa. Haluaisin tietää, missä on veljeni Onni Honkonen Saarijärveltä. Haluaisin kanssasi kirjeenvaihtoon, jos ei hän itse näitä rivejä huomaa, niin jos joku hyvän tahtoinen tuossa sitten seuraavaksi. Haluaisin saada tietää, missä nykyään oleskelee tuttavani M. Löyhkö kotoisin Kurkijoelta, Viipurin lääni. Jos vielä olet Amerikan mantereella, niin ole hyvä ja heitä poikaa kirjeessä. Kaikilta tuttavilta ovat kirjeet tervetulleita. P. Kuivainen. Joo. Ja minä huomasin, että tuli tämän, niin ajattelin, että sitten soikoon, jos nämä jääkärit, Kurkijoen jääkärit ovat kaikki Amerikassa. Tämä Löyhkö Matti oli nimittäin yksi. Tai siis sanotaan näin, sanotaan toisinpäin, sanotaan näin, että yksi
kurkijokeläisistä jääkäreistä oli nimeltään Matti Löyhkä. No minä tietenkin tätä sitten oli alholta. Rupesin sitten katsomaan, että onko nyt hänenkin kohdallaan sitten merkitty, että Amerikassa se on. Mutta ei, vaan löysin sitten, että Luhovaarassa oli Matti Matinpoika Löyhkä, joka ei ollut jääkäri. Ja oikeasti rippikirjassa luki, että hänelle on papinkirja Amerikkaan menoa varten 1902 kirjoitettu ja uusi 1909, eli siellä oli 2 Matti Löyhkyä tasana. Silloin Luhovaara nyt oli Löyhköjen ihan alkukotiin. Tämä on nyt vähän eri taas. Tämä on 1880 henkikirjasta, nimittäin ei tämä ulkomaanmatkailu suinkaan ollut Kurkijoella mikään niin kuin uusi juttu, vaan me on puhuttu piirissä aikaisemmin paljon, että paljon oltiin Kurkijoelta Inkerinmaalla tai Pietarissa, lähdettiin keikkatöihin tai lähdettiin pidemmäksi aikaa ja jäätiin. Ja näissä henkikirjoissa 1800-luvulta, niitä alettiin 1818 pitämään, niin niissä oli tapana sitten aina sen kylän perään kirjoittaa sen kyläläisistä, että ketkä on passilla Venäjällä. Ja nyt 1880 oli semmoinen tilanne itse asiassa, ei ollutkaan kylittäin, vaan koko Kurkijoen henkikirjan perään oli kirjoitettu pitkä litania, ketkä on passilla Venäjällä. Eli noin Kurkijoesta kiinnostunut sukututkija, niin nämä on niin silleen arvokkaita tietoja, että useimmiten jos 1-2 perheestä joku katosi, niin useimmiten se löytyy Inkeristä, jos ei ollut kuolleissakaan. Kurkijoella oli tuohon aikaan vajaa 10 000 ihmistä. Passilla Venäjällä, joka tarkoittaa siis Inkerissä tai Pietarissa, töissä 1000. Joka 10. Niin se ei ollut pieni ilmiö. Tietysti nämä oli ei suurimpien talojen esikoispoikia ollut, että sinne lähti. Sieltä nuoremmasta taas, jos paljon oli poikia, niin hyvinkin saatettiin lähteä, mutta vähän niin kuin sitä rahaa sieltä lähdettiin hakemaan. Sieltä pärjättiin hyvin, 1 000 000 kaupunki siinä, ja siinähän kävi sitten silloin, että sinne lähdettiin sieltä käytiin ihan keikkatöissä, naisetkin kävi perunaa ostamassa ja niin edelleen. Miehet meni hevosella auraamaan ja tulivat jouluksi takaisin kotiin ja silleen, mutta sitten voitiin lähteä pidemmäksi aikaa ja jäätiin sinne. Ja monellehan kävi sillä viisiin sitten, että kun siellä oli talo, pärjättiin hyvin, niin vaikka sitten rajat meni kiinni, niin Neuvostoliitto niin edelleen, niin jäätiin, pitäis mä nyt tätä taloani tänne. Ja sitten hetken kuluttua Stalini lähettikin ties mihin. Mun sekä isän että äidin suvusta, mun ihan suorat esi-isäni ovat olleet Inkerinmaalla Toksolassa, mutta sitten yksi poika palasi Palveluun isänsä kotikylään asumaan. Sen takia meitä kutsutaan Toksolan kurreiksi. Mun äitini Kemppisen suvusta 1800-luvun puolivälissä, niin koko suvusta hetkeksi aikaa Kurkijoelle jäi vain Pekka
jonka jälkeläisiä mun äitini sitten oli. Ja kaikki muut sisarukset ja muut, niin noin 10 niin kaikki lähti. Ja osa jäi, mulla on sukulaisia siellä ja tunnekaan. Ja osa on varmasti joutunut sitten Stalinin vainoon. No, mutta niin tapahtui sitten. Minustakin tämä nyt tottele. Näille Amerikan suomalaisillekin. Eli suomalaiset oli kovia perustamaan eri puolille siis minne olivat menneet siirtolaisiin tämmöisiä ihanneyhteiskuntia. Ja tuo Matti Kurikka oli kova niitä perustamaan. Hän ensin perusti Australiaan tämmöisen ihanneyhteiskunnan, jossa oli tavallaan tämmöinen kommunistinen ajatus, että kaikki on yhteistä. Ja kaikki Australiassa ei esimerkiksi tykännyt eikä sointumassakaan siitä, kun Matti vähän oli sitä mieltä, että kaikki naisetkin on yhteisiä. Ja sillain ei Australiassa menestynyt, Matille tuli sieltä vähän niin kuin ajolähtö pois, niin sitten hänet kutsuttiin Kanadaan länsirannikolle ja sinne perustettiin tämmöinen sointula, oli enimmillään 1000 asukasta. Se ei mitenkään hyvin sitten aikoinaan menestynyt. Tämä oli vain esimerkki tämmöisestä kutsutaan utopioiksi näin. Ja yleensäkin sitten aika paljon Amerikkaan lähteneiden ja työläisammateissa olevien ajatuksessa siinsi sitten tämmöinen kommunistinen ihanne yhteiskunta, ja niinpä 1920-30-luvulla niin ainakin 7000 Amerikan suomalaista muutti Neuvostoliittoon meidän rajan takaiseen Karjalaan, Itä-Karjalaan kohti kirkasta tulevaisuutta, mutta sitten alkoi nämä puhdistukset Petrospoissa, tuhansia Amerikan suomalaisiakin menetti siellä henkensä ja sitten hän on nyt tullut näitä niin kuin esimerkiksi tuo oli joukkueen Vierasla, joka oli ehkä tunnettu joitakin vuosia sitten näistä teoksista tai matrikkeleista, joihin oli sitten kerätty näitä suomalaisia Stalinin vaino-uhreja. Siitähän just ennen koronaa ja ennen Ukrainan sotaa niin aika hyvin pääsi mun käsittääkseni alulle semmoinen, että niin venäläiset viranomaiset olisivat tukenut tätä ja tehnyt yhteistyötä suomalaisten tutkijoiden kanssa, kun päätettiin selvittää tätä asiaa tarkemmin. Mutta nythän se on muuttunut täysin se asia, pysähtynyt näiden vaino-uhrien tutkiminen, mikä on hyvin luonnollista, mutta tosiaan hyvin paljon näitä Amerikan suomalaisia palasi Amerikasta, mutta palasivat vähän sitten onnettomaan paikkaan. No, sen 4 vuoden passiluettelo 1906-1909, katoin sieltä, niin löysin 187 henkilöä, joiden kotipaikaksi oli mainittu Kurkijoki. Tässä on niitä sukunimiä, että uskon, että siellä lähes jokainen löytää omaa sukulevyään ja mun tutun sukunimen ainakin. Että
ketä on tuona aikavälinä, lyhyenä aikavälinä hakenut passia Amerikan matkaa varten. Ja sama sitten Hiitolasta, jossa toki noita nimiä on vain puolet siitä, mitä kurkiokelaisia. Ja tavallaan sitten sieltä passiluettelosta ja sitten niistä matkustajaluetteloista voi näitä etsiä. Tämä taisi olla mun viimeinen kuvani tässä asiassa. Onko tullut ajatuksia mieleen, että haluaisitte kertoa tai kysyä jotain? Kävin koulupaikana, kuulin Lauri Lapanaa. Ei ollut evakko, vaan oli päässä siellä Tanskalla. Kertoo, että kun minä siellä Amerikassa olin, kaivettiin oja, hinattiin 2 veturilla. Nopeus oli 80. Siinä ojaa syntyi. Siinä oli vaan pikkusen Amerikan lisää. Siinä oli vähän. Sillä papparaisella oli joka paikassa. Kyllä ihan vaan ajattelen yhtä kylää, sitä Alhon kylää, josta mun vanhempani ovat aikoinaan, ja sitä Alhon kyläkirjaa tein ja asioita sitä varten tengoin, niin kyllä sielläkin aika useampaan tämmöiseen Amerikan juttuun törmäsin. Joko oli lähdetty, ja vaikka ei sitten tultukaan, ja joskus tultiinkin niin ja ostettiin se talo. Mutta tosiaan ei kaikki siinä onnistunut, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö siellä olisi kumminkin sitten sinällänsä hyvin voinut pärjätä. Ei kuitenkaan niin, että olisi halunnut tulla takaisin tai B, ei ainakaan talouden pysty ostamaan, mutta kyllähän takaisin tulla, niin pitihän siellä, kun se biljetti noinkin paljon maksoi, niin piti sielläkin sitä rahaa säästöön saada, että pääsi takaisin.